Kuullaan tässä videoinnista tutkintosuoritusten dokumentoinnissa. Kuullaan sekä työelämän mielipiteitä että opettajien mielipiteitä siitä, että miten videointi toimii, mitkä on sen edut ja mahdolliset haitat. Työelämän näkökulmasta ja kiinteistöpalvelualalla toimiessani mä näkisin arvioijien näkökulmasta videoinnin tosi hyvänä, koska meidän tutkinnot koostuu monista pienistä työtehtävistä. Ja se arvioilta edellyttää nykyisellään sitä, että ollaan monta kertaa pieniä hetkiä tsekkaamassa, kun että lyötäisiin ne videoiksi ja arvioija pystyisi katsoa sitten kerralla useamman tehtäväsuorituksen. Mutta sitten haasteet tulee ehkä siinä, että miten me saadaan luvat videointiin meidän asiakaskohteissa. On paljon kohteita, joihin jo arvioijilta fyysisestikin edellytetään tietynlaisia tsekkauksia, jotta paikan päälle pääsee. Eli miten me saadaan säilytettyä meidän asiakassalaisuudet niin sanotusti ja tämmöiset turvallisuusasiat. No niin, eli myöskin työnantajan edustajana prosessiteollisuuden alalla, niin mä näkisin tämän videoinnin erittäinkin tervetulleena. Sillä pystyttäisiin hyvin pitkälti lyhentämään sitä tutkintopäivää. Esimerkiksi laitteiden huolto, laitteiden käynnistykset, erilaiset kunnossapitotehtävät voitaisiin hyvinkin videoida. Ja siinä pystyttäisiin etukäteen saamaan sitä tietoa sitten tutkinnon suorittajasta ja hänen pätevyydestään. Toisaalta sitten taas tämmöisellä teknisellä alalla, jossa on paljon salassapitovelvoitteita, jotka tulee muun muassa lisenssoreilta, niin se saattaa tuoda ongelmaa, että mitä siinä videolla jopa ihan vahingossakin näkyy, että miten ne videot sitten rajataan. Ja välillähän tutkinnon vastaanottajakaan ei välttämättä tiedä, mitä videolla saa näkyä. Eli se tulee sitten haasteeksi prosessiteollisuuden alalla näin nopealla ajatuksella. Oppilaitoksen näkökulmasta tämä videoinnin hyödyntäminen dokumentoinnissa ja arvioinnissa kiinnostaa kovasti, mutta kysymyksiä herää sosiaali- ja terveysalalla siitä, että minkälaisiin kohteisiin sitä voi hyödyntää. Usein arvioitavat asiat ovat jotain prosesseja, joihin liittyy asiakastyötä esimerkiksi sairaalaosastolla tai päihdekuntoutuslaitoksessa. Lisäksi on vähemmän sellaisia suoraan konkreettisia tuotoksia, joita on ehkä hankala dokumentoida. Eli vaikka asioita dokumentoidaan, niistä ei välttämättä pääse selvyyteen, mitä se ammattitaito itse asiassa oli. Että joissakin tutkinnoissa, esimerkiksi johtamisen erikoisammattitutkinnossa, voi olla vaikea videon avulla havainnollistaa ja tuottaa aineistoa, jonka perusteella päätellä ammattitaidosta. Sitten taas joissakin toisissa tutkinnoissa, niin kuin äsken mainittu esimerkiksi tämä hitsaaja ammattitutkinto, tuliko sitä nimi oikein, mutta kuitenkin pitäisi päästä periaatteessa käyttämään muitakin arviointimenetelmiä. Eli pitäisi päästä pintaa syvemmältä se, että joku ergonomisesti hitsaa hyvän näköisesti ja huolehtii työturvallisuudesta noin päällisin puolin, niin ei tietenkään kerro siitä, että onko sauma hyvä. Ja sitten taas hierojan ammattitutkinnossa taas ajatellaan, että se oleellista on, miltä se hieronta tuntuu, että video ei tietenkään anna viitteitä välttämättä siitä, että hierotaanko kylmin, märin käsin liian hiljaa.